Mitä eroja näissä eri sensoreissa on tai merkeissä? Joo, tämä lyhyesti. Periaatteessa ne perustuu kaikki siihen eri valon aallonpituuksien suhteisiin. Ne on vähän eri aallonpituuksia, mitä niissä käytetään, joka sitten vaikuttaa vähän niiden sensorien herkkyyteen ja toimivuuteen. Esimerkkinä tuo Opti RX, joka on ACLEADER, niin siellä on kaksi eri vaihtoehtoista aallonpituutta, mitä voi käyttää riippuen sitä kasvuston iästä, että pienempänä käytetään toista ja sitten kun se on korkeampaa, niin käytetään toista ja toinen toimii perunalla paremmin kuin toinen taas. Ja sama juttu on tuolla Isarialla käytös ja nyt en muista, miten se on tällä hetkellä tuolla Yaranen sensorissa, kun ne on vaihtanut sinne sitä teknologiaa, mutta lähtökohtaisesti se kaikki perustuu siihen valon aallonpituuksien suhteisiin ja niistä tehtyihin laskelmiin. Tämä Augmenta, mikä nyt on tulos uusi kreikkalainen sensorijärjestelmä hankkijalta, niin tämä perustuu valokuviin ja niiden valokuvien analysointiin, että niistä lasketaan sitten sitä samaa vihreyttä kumminkin. Mutta onhan tämä oikeasti tavalliselle, niin kun ei tätä kovin moni ammattilainenkaan osaa hyvin perustella, että miksi joku toinen on parempi kuin toinen. Että kauppamiehet tietysti osaa aina perustaa, että oma on paras, mutta niiden kanssa pitää vaan kuunnella sopivalla korvalla. Ja ehkä se on niinkin, että kyllä ne kaikki varmaan sitten niin kuin toimii sillä tavalla, kun tässä nyt haetaan. No joo, tämä oli hyvä täsmennys, että kaikki mittaa sitä aallonpituuksien eroa ja sillä pystytään tekemään se lannoituskartta-resepti sinne ja päästään varmaan sellaiseen vilikun jälkeiseen elämään, ei välttämättä kaikilla niin tarkkaan, mutta riittävän tarkkaan päästään. Että aina on niin paljon muuttujia, että riittävän tarkka on tarkka.